Siunausta teille kaikille, jotka olette tässä mukana. Ja joku aika sitten mulle tuli mieleen pitkästä aikaa tämä laulu ja otin yhteyttä Hildenin Markkuun ja pyysin häntä etsiin, mistä löytyisi. Ja se löytyi Sävelten sanomasta. Ja niin, mä vaan ajattelin, että mä nyt laulan teille tämän laulun. Mä luotan Herran, vaikka myrsky hän meren aallotkin voi hiljentää. Siis eteenpäin käyn päivittäin, kun kassani on Isä taivainen. Mä luotan Herran varmuus sielussa. Kaikki luodut ruokki aikanaan, en minäkään, siis onhan jää. Mua valvoo aina Isä taivainen. Mä luotan Herran varmuus sielussain, hän yli kantaa varain uhkavain. Hän avun ja voiman tuo, aina valvoo Isä taivainen. Jos lakson synkät varjot kauhistaa, en pelkä kun vain Herra paimentaa. Hän tietää tien ja kotiin. Niin on ihana tietää, että taivaan Isä valvoo meidän elämäämme. Mitä sitten elämässämme tuleekaan eteen, niin kaikki on hänen tiedossa jo etukäteen ja me saadaan olla turvallisella mielellä. Muutamat ystävät pyysi, että jos mä voisin tehdä jonkun tämmöisen hartaushetken ja sanoa, että joo, sillä ehdolla teen, että jos Jumala laskee mun sydämelle jotain asioita, mistä voin puhua, koska on vähän niin kuin sanotaan, tyhjästä pahaa nyhjästä. Niin sitten eilen, kun yövuoron jälkeen heräsin, niin muutamia ajatuksia rupesi pyörimään mielessä ja rupesin kirjoittamaan niitä ylös. Ja uskon, että tämä on erityisesti sinulle, joka olet tällä hetkellä elämässäsi koettelumuksien keskellä. Voi olla, että elämässäsi on kipua tai sairautta tai jotakin muuta koettelemuksia. Niin toivottavasti nämä muutamat ajatukset saa rohkaista sinua. Mietin, että miksi uskovainenkin ihminen joutuu kokemaan kipuja ja kärsimystä elämässä. Ja
kun sitä mietin, niin saman tien tuli tämmöinen ajatus mieleen, että sen vuoksi, että me ei rakastettaisi tätä maailmaa liian paljon. Jeesus sanoi, että joka maailmaa rakastaa, isän rakkaus ei ole hänessä. Ja tämä täytyy tietenkin ymmärtää oikein. Me saadaan nauttia kaikesta siitä, mitä Jumala meille antaa. Ja nauttia luonnon kauneudesta ja kaikesta hyvästä ympärillämme ja elämässämme. Mutta meidän ei tule rakastaa tätä maailmaa enemmän kuin Jumalaa ja hänen suunnitelmiaan. Koettelemukset myöskin muistuttaa meitä siitä, että meillä ei ole täällä pysyväistä kaupunkia, vaan me etsitään tulevaa, niin kuin Raamattu sanoi hebrealaiskirjan 13. luku ja 14. jae. Joskus me joudutaan kokemaan vastustusta ja jopa epäoikeudenmukaisuutta ja tuntuu siltä, että asiat ei mene oikein tai loogisesti elämässä. Ja näyttää välillä siltä, että väärin tekijät menestyy. Silloin tulee monesti mieleen psalmi 73, jossa psalmin kirjoittaja ihmettelee sitä, että näyttää siltä, niin kuin ne, jotka eivät usko Jumalaan, eivätkä kunnioita häntä, niin menestyvät elämässä. Mutta sitten täytyy muistaa ne jatkossa olevat jakeet 16-17, jossa sanotaan näin, että minä mietin päästäkseni tästä selvyyteen, mutta se oli minulle ylen vaikeata. Kunnes minä pääsin sisälle Jumalan salaisuuksiin ja käsitin, mikä heidän loppunsa on oleva. Niin kuin meidän maalliset isät kurittaa meitä, niin Jumalakin kurittaa meitä. Sanotaan näin, että sitä, jota Jumala rakastaa, hän myös kurittaa. Jos me ei haluta kasvaa uskoelämässä, niin me helposti jymähdämme ikään kuin paikoillemme. Ja se ei tee hyvää meille. Jumala kasvattaa meitä. Ihan samalla tavalla niin kuin murrosiässä koetaan kasvukipuja ennen kuin tulemme aikuiseksi. Ja myöskin samalla tavalla kuin äiti, joka synnyttää lapsen, kokee synnytyskipuja, mutta unohtaa ne sen jälkeen, kun lapsi on syntynyt. Joskus vaatii omat kipunsa, että meidän elämässämme syntyy jotakin uutta. Pekka Simojen laulussa Itkemättömät itkut sanotaan, että kivun kautta Jumala luo uutta. Raamatussa löytyy esimerkkejä monista henkilöistä ja ensimmäisenä tietenkin tulee ihan mieleen Jeesuksen erämaassa olo. Jeesus oli erämaassa ennen varsinaisen palvelutehtävänsä aloittamista. Eli hänenkään elämässä ei kaikki ollut suinkaan helppoa. Jeesus joutui muutenkin kokemaan hyvin paljon vastustusta ja väärinymmärrystä ja epäoikeudenmukaisuutta. Joosef joutui vankeuteen ennen kuin hänet laitettiin hallitsemaan Egyptiä. Ja Daavid joutui pakoilemaan vihollisiaan ja jopa omaa poikansa. Daniel heitettiin leijonien luolaan sen jälkeen hän oli valmis korkean asemansa kuninkaan palveluksessa. Jos haluamme kasvaa uskossa ja luottamuksessa Jumalaa, niin se ei tulekaan välttämättä niin kuin apteekin hyllyltä. Monesti rukoilemme, että Jumala anna mulle kärsivällisyyttä, anna rakkautta, pitkämielisyyttä, mutta se ei tule ihan niin kuin manulle illallinen. Tarvitaan kestäväisyyttä, että saavutettaisiin se, mikä meille on luvattu, niin kuin Raamattu sanoo. Jumala näkee sinun elämäntilanteen tällä hetkellä ja tietää sinun tilanteesi. Se on hyvä muistaa kaikissa tilanteissa, että Jumalalla on hyvä tahto meitä kohtaan. Ihan niin kuin jouluevankeliumissa Luukkaan toisessa luvussa 14. jakeessa sanotaan, että Jumalalla on hyvä tahto meitä kohtaan. Me itse nähdään asiat
lyhyellä tähtäimellä hyvin lyhyen matkaa, mutta Jumala näkee pitemmälle, hän näkee ihan iankaikkisuuteen saakka. Me voidaan olla ahdistuksessa, mutta me emme ole umpikujassa. Näissä vaikeuksissa ollessamme niin on tärkeää se, millä tavalla me suhtaudutaan siihen tilanteeseen. Lyödäänkö kaikki lössiksi vai opitaanko kestäväisyyttä kärsimyksissä ja koettelemuksissa? Jumalan tie on suora, mutta niin kuin sananlaskuissa muistaakseni sanotaan, niin ihminen itse tekee monia mutkia. Ja joskus taas me yritetään tehdä mutkat suoriksi. Me etsitään helpompaa tietä, niin sanotusti oikotietä onneen. Mutta näin ei aina kuitenkaan ole, vaan Jumala haluaa viedä meitä erilaista reittiä kuin me itse ajattelemme. Joka tapauksessa, kun me rukoillaan, niin meillä on se Raamatun lupaus, että Jumala ei halua pidättää apuansa niiltä, jotka yötä päivää häntä avuksensa huutavat, niin kuin Luukas 18 ja 7 meille sanoo. Luetaan vielä tähän loppupuolelle pari Raamatun paikkaa, mitkä myöskin liittyy tähän asiaan. Ensimmäinen Pietarin kirje, 5. luku, 6-10 jae. Nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, että hän ajallaan korottaisi teidät. Heittäkää kaikki murheenne hänen päälleen, sillä hän pitää teistä huolen. Olkaa raittiita, valvokaa, teidän vastustajanne paholainen kulkee ympäri kuin ärjyvä leijona etsien, kenet voisi niellä. Vastustakaa häntä lujina uskossa. Tehän tiedätte, että samat kärsimykset täytyy veljennekin kestää maailmassa. Kaiken armon Jumala on kutsunut teidät iankaikkiseen kirkkauteensa Kristuksessa Jeesuksessa. Vähän aikaa kärsittyänne hän on teidät valmistava, teitä tukeva, vahvistava ja lujittava. Vielä toinen paikka Roomalaiskirjeen 8. luvusta, 28. jae, mikä on niin tuttu jae, mutta on hyvä muistuttaa meitä aina välillä siitä, että me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka rakastavat Jumalaa, niiden, jotka hän on suunnitelmansa mukaan kutsunut. Ja sitten vielä jakeet 35-39. Mikä voi erottaa meidät Kristuksen rakkaudesta? Tuska vai ahdistus? Vaino vai nälkä? Alastomuus, vaara tai miekka? Onhan kirjoitettu, sinun tähtesi meitä surmataan kaiken päivää, meitä pidetään teuraslampaina. Näissä kaikissa me kuitenkin saamme täydellisen voiton hänen kauttaan, joka on meitä rakastanut. Olen näet varma siitä, ettei kuolema eikä elämä, eivät enkelit, eivät henkivallat, ei mikään nykyinen eikä mikään tuleva, eivät voimat, ei korkeus eikä syvyys, eikä mikään muu luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Olkaa siunatut ja toivottavasti jotkut näistä ajatuksista saa rohkaista teitä. Rukoillaan tässä lopussa yhdessä. Kiitos Jumala, että sinä olet luvannut joka päivä olla meidän kanssamme ja kiitos siitä, että sinä näet erityisesti ne sinun omasi, jotka tällä hetkellä on erilaisissa koettelemuksissa ja kivuissa elämässään. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet luvannut olla lähellä niitä, jotka ovat särjetyllä sydämellä. Ja kiitos Jeesus siitä, että sinä autat jokaista omasi ja annat heidän tuntea sinun läsnäoloasi. Kiitos Herra siitä, että sinä et ole kaukana omistasi Herra, vaan sinä olet aivan lähellä. Kiitos Jeesus siitä, että
sinun sanasi lupaukset on voimassa. Me saamme luottaa siihen, että sinun rakkautesi ympäröi meitä. Kiitos Herra siitä, että siunaat nyt jokaista Herra ja annat heidän tuntea sinun apuasi ja kosketa Herra kipujen keskellä. Herra, anna pyhän henkesi koskettaa parantavalla voimalla. Kiitos Herra siitä, että saamme ylistää ja kiittää sinua siitä, mitä sinä teet. Kiitos siitä, että sinä kasvatat meitä sinun armossasi. Jeesuksen nimessä. Aamen.